Hei Kloppi! Samanlaiset, mutta 4 lasiin ja ämpäri jäitä pääkiehuu ja tikut. Kato perkele! Meikäläinen ei olekaan ainut isokenkäinen täällä. Toimitusjohtaja Helman! Kansanedustaja Urjala! Käykää seuraa. Toimitusjohtaja Tienvieri maksaa. Puhutaan pojat paskaa bisneksestä ja vaikka sorsan metsästyksestä. Nehän ne onkin iloisia lintuja vai mitä? Kva, kva, kva! Oi saatana, seura kelpaa. Missäs viinat on ja ämpäri? Pyydän herroja poistumaan, häiritsette muita asiakkaitamme. Kiitos ja näkemiin. Joo, pikemminkin hyvästi. Pidä loput. Osta poikakaverille jotakin kivaa. Jussi, Pirssi odottaa. Kato kaikki tossa. Ja ne tietää sen. Mitä sä horiset? Ketkä ne? No ei ne voi mulle mitään. Kato, mä päätän, teinkö mä näin? Vai näin? Ja koitetaan rauhoittua. Oi, sinä renkipoika, hiljaa siellä. Kyllä kato, isäntämies maksaa. Hei renkipoika, käännäs nokkakoisiin kahdelia.